No niin, hyvää iltaa ja oikein lämpimästi tervetuloa Stage 13 Friday the 13 iltaan tänne Nuorten kulttuurikeskus Monitoimitalo 13 Stagelle. Meikäläinen on Eetu Karjalainen ja toimin tänään täällä juontajana. Tänään on tosiaan legendaarinen perjantai 13. päivä, jota vähän jännittelee, että meneekö kaikki ihan putkeen tässä. Onneksi meillä on upeat ja energiset bändit tänään varmistamassa, että meininkiä ainakin riittää joka tapauksessa. Tapahtuma myös livestriimataan ja te kotikatsojat voitte tsempata meidän bändejä siellä YouTuben chatissa. Ensimmäisenä esiintymisvuorossa on Driven Primal. Driven Primal on neljän nuoren rock'n'roll-bändi, joka on perustettu vuonna 2020. Kysytään soittajalta itseltään seuraavaksi vähän lisää tästä yhtyeestä, joten tervetuloa Stagelle, Driven Primal. Yes. Tulee varmaan vähän läämästä. Siinä on varmaan ihan loistava. Mulla on piuhajumistoon. Piuhanna. No sä pysyt siinä. Joo, tää on. No niin, perjantai 13, niin piuhatkin on sekaisin. Mutta tosiaan, miten teidän bändi saa oikein alkunsa ja mistä kaikki soittajat löytyy? No siis alunperinhan meillä oli bändi nimeltä Killsphere, mihin mä löysin Artun sitten toiseksi kitaristiksi. Instagramin kautta se oli pisti justiin, se oli Pantera joku soolo, mikä sä olit laittanut, mä seurasin täkiä Panteraa. Sitten mä katsoin, että no tää jätkä vetää aika hyvin, että niinku, mä pistin koodin ja sitten, no sä olit tietenkin aluksi joku 4 vuotta nuorempi apina pistää koodin, niin ei aluksi ollut oikein halu korjaa, mutta sitten mä pistin meidän keikkakuvia ja videota, niin sitten se lähti messiin ja sitten myöhemmin tapasin Artun velen Johnin, kuka oli tämän Driven Primalin toinen kitaristi, niin nyt tulee kyllä totaali jäätyminen. Niin, joo, siis sitten joulukuussa päätettiin pistää hard rock bändi pystyyn, kun alkoi vähän toi thrash metalli, alkoi vähän tympiä. Joo. Kyllä, tyylikkään nykyaikaisesti vain Instagramista ja yep. Sieltä bändi kasaa. Jees. Kyllä. Ootteko ehtinyt keikkailla montaa kertaa? Siis joo, meillä on ollut viime vuoden kesästä asti silleen aika paljon keikkaa. Välillä enemmän, välillä vähemmän, että kyllä niitä on ollut. Että aivan uusi homma sille on. Kyllä, loistava. Tänään kuullaan ilmeisesti sekä teidän omaa musiikkia että kovereita. Joo. Niin mitkä on teidän suurimmat esikuvat? No, mä sanoisin, että Arttu voi vastaa tähän. No joo, meillä on varmaan molemmilla Pantera aika iso idoli sellainen. Yeah, Pantera. No siis tähän bändin aloittamiseen oli justiin vanha Santa Cruz silleen, tosi isossa osassa. Ja justiin kaikki nämä totta kai Children of Bodomit sun muut. Mut. Eniten varmaan just Pantera on ollut kaikille. Kyllä. Mikä rockmusiikissa ja bänditoiminnassa on niin kokonaisuudessaan parasta? Meininki. Ehdottomasti meininki. Just silleen, tässä skene on semmoinen, että kaikki on oikeastaan toisille mukavia. Että ei löydy semmoisia tympeitä tyyppejä. Kaikilla on hyvä meno. Mikä sen parempaa? Kyllä. Äijät aika rentoon siinä, niin mä epäilen, että tämä on turha kysymys, mutta tämä jännittääkö esiintyminen? Aivan sairaasti. Kyllä. Okei, annatte ihan erilaisen kuvan meikäläiselle, mutta ei mitään. Pistetään pikkuhiljaa eteenpäin ja onko mitään terveisiä faneille? No, mä haluaisin pistää terkut tälle perinteisesti mutsille ja faijalle. Nyt kun tällä viimeistä kertaa tällä bändillä ollaan, kiitos kun olette tsempannut ja ollut aina siinä tukena. Yes. Tärkeä homma ollut itselle. No niin, hieno homma. Kiitoksia haastattelusta. Ja kiitos. Lava on teidän, eli seuraavaksi Driven Prima. Yeah.
body like God's gold. Seuraava biisi menee ihan jokaiselle kusi päälle. Biisin nimi I Love Myself For Hating You. Oh,
Seuraavaksi tulee semmonen cover-biisi, minkä varmasti kaikki tietää. Pitäisi edes käynti. Vähän breikkiä laulamisesta ja päästään toimeen. Ihana pieni sepönassu Pyry laulaa tähän. Seuraava biisi on semmonen, että pistäkää kunnon meininki pystyy. Yeah. We'll be right back.
this one you say. I don't see a fear. The only kind I need is the angel's face. The angel's face. Wait for the right one. Got to hit the devil. Going with the flow. It's all I'm taking to me. Seven on the limit. Snake, I thought you knew. Double up a bit, double take a bit. The eight space, the eight space. No, I'm on the list. The devil's for fools, but that's the way I like it, baby. I don't wanna live forever. I don't forget the joker. Seuraavaksi me vedetään biisi semmolta bändiltä kuin Tasteful Turmoil. Biisin nimi Sex Sex Sex. Sexual beings, lost in revelations, death does only be
Kiitos. Sori, me vedetään teille kaksi biisiä, mitkä me väsättiin viime viikonloppuna. Ajateltiin, ettei nyt kehtaa mitä pelkkiä kovereita tulee vetää. Yeah.
Rive Primal alkuperäisessä kokonaisuudessa ikinä enää lavalla. Johnny, tuossa tänne. Mä haluan kiittää teitä kaikkia, ketkä on kuullut meidän musaa, tullut keikoille, antanut palautetta, kiitos. Tietääks joku bändi nimeltä Pantera? Tietääks joku bändi nimeltä Pantera? Hää? Yeah.
Pistä Johnny käyntiin. Meillä on bassosta ei kuulu mitään. Pyry, mitä sä oot suunnitellu? En tiiä. Venas. Mennään, mä improvisoin. Seuraavaksi Driven Prime oli viimeinen biisi ikinä. Ja on mukavaa, että kuuluu basso kanssa.
Ollut hyvä matka alus loppuun. Ihan mahtavat jätkät ympärillä. Ihan mahtava yleisö. Mahtava fanikunta. Kiitos. Kiitos teille kaikille. Seuraavaksi vedetään sen nimenen biisi kuin Ridden Reckless and Fallen. Enää mitään mitä sanoa, mä rakastan teitä. Ja nyt tittelin perjään, kun me lopetettiin Suomen kovin bändi, Speed, tulee lavalle. Ja mä kävelin kitaraa päin. Riven Primal kiittää kuittaa. Moi jakson. Mä en tiedä. Mä annoin sen sille isolle kaverille. Rock. Ees oikeet.
oikein viritin. No. Ei kun mä oon juonteen. Ei mitään. No niin, kiitos Driven Primal. Meikä jää vieläkin epäilemään, että kavereita muka jännitti, mutta no, loistava veto. Kesäloma lähestyy kovaa vauhtia ja se tarkoittaa Nuorten kulttuurikeskuksessa kesäkursseja. Kesäkuussa täällä järjestetään nuorille suunnattuja täysin maksuttomia kursseja, joista suurin osa on suunnattu 13-29-vuotiaille. Kiinnostaisiko esimerkiksi kitarakurssi, pop kautta rock, laulu tai biisipaja? Musiikkikurssien lisäksi kursseja löytyy myös monista muista kulttuuriteemoista, kuten esimerkiksi kauhuelokuvakurssi, Shufflen alkeet tai näyttämötaistelu. Ilmoittautuminen kesäkursseille on parhaillaan käynnissä ja paikat täytetään ilmoittautumisjärjestyksessä. Ilmoittautua voit Nuorten Tampereen nettisivuilla. Seuraavaksi keikkaansa valmistautuu illan toinen yhtye, joka on nelihenkinen hard rock bändi Spit. Kysytään ensin vähän bändin kuulumisia. Eli tosiaan, mikä fiilis esiintyä täällä Nuorten kulttuurikeskuksessa Stagella? Helvetin hyvä, että mä nyt tässä vähän pääsin jo vähän soittaakin, mutta helvetin kiva päästä aina keikalle ja ihan sama missä se oli ja täällä on hyvät puitteet ja paljon ihmisiä. No, kyllä vain. Mistä teidän bändin nimi tulee ja kuka sen oikeastaan keksi? Sen keksi toi Aleksi keksi sen. Mä en tiedä mistä se tulee, mutta se keksi sen kuitenkin. Ajattelin vaan, että tää niin, Spit on siisti nimi ja sitten mä, ei se sen kummallisempi oikeastaan ole. Spit sopii tähän meidän räkäseen ja limaseen tyyliin, niin sillä mennään. No niin, yes. Se on oikein loistava nimi. Miten pitkään olette soittanut yhdessä ja mikä on bändin syntytarina? No, vähän vajaa 4 vuotta ollaan soitettu ja mikäs meidän tarina on, mä tapasin ton, löysin se laittoi mulle muusikoiden netissä viestiä ja sitten toi laittoi mulle tää herra Kimi tässä, niin laittoi mulle sähköpostia, että niillä olisi bändi alkua kasassa ja sieltä tuli sitten Aleksikin messi ja sitten me mentiin Akseli autotalliin soittaa vähän Symphony of Destructionia ja muuta mukavaa ja soittamaan ihan päin helvettiä tietysti, mutta jostain se on aloitettava. Se on just näin. Monesti sanotaan kliseisesti, että bändi on vähän niin kuin perhe, niin miten te pidätte hyvää yhteisenkään yllä? Kerrohan sä, Akseli. Hyi perse. No, me kuunnellaan hyvin samanlaista musiikkia ainakin, ja meillä on yhteinen tavoite tässä koko hommassa, niin ehkä se pitää niin kuin meidän ajatukset jotenkin focused, mutta en mä kyllä oikeesti tiiä, että niinku vähän soitellaan ja se porukkaan kuulumisen tunne, että soitetaan helvetin kovaa, niin se on vaan niin helvetin siistiä, niin se on se meidän juttu. Me myös huuetaan toisillemme ihan helvetin kovaa reeniksellä. Joo, siis biisien kirjoittaminen voi olla välillä aika väkivalkastakin, että kyllä, mutta se on se hinta, jos me halutaan kirjoittaa hyvää biisi, niin me halutaan nähdä vaivaa siihen eteen. Kyllä, verta hikeä ja kyyneleitä. Mistä teidän musiikkia voi kuunnella? Meidän musiikkia voi kuunnella vissiin vähän niin kuin mistä vaan, eikö se vähän niin kuin kaikissa? Joo, kaikkialla on meidän 2 sinkkua. Ja Spotifyssa tietenkin, ja YouTubesta löytyy tietenkin musavideot ja niin, ja tidalit sun muut, mitä nyt voi ikinä käyttääkään. Joka paikasta löytyy.
Kyllä, ja tietysti parhaimpana livenä. Totta kai. Yes. Tota, onko mitään terveisiä faneille? Terveisiä? No. Terveisiä kotiin tietysti. Pitäkää helvetin hauskaa, kohta lähtee kovat setit. Jees, kiitos teille haastattelusta. Hei, kiitos. Tosiaan YouTubessa näkyy striimi myös, siellä tuli hyvin kommentteja nyt. Pitäkää ääntä myös tähän sekä striimissä että paikan päällä. Ja oikein hyvää keikkaa, lavaa teidän. Kiitos, Pit. Fuck yeah. Seuraava biisi on nimeltään Switchblade Knife. Hey, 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 hey.
Olla hirppi, mä meikät on näyttävä jys. No sin up on the body tells me the gallows on the edge of the knife. My problems gonna go. That I feel so naive, dancing myself every day. Onks teillä kivaa? Yeah! Onks teillä ollut kivaa? Yeah! Täällä tulee myös olemaan kivaa. Voin luvata sen. Fuck yeah. Seuraava biisi on semmonen, että pitäis niskat alkaa heilumaan pikkuhiljaa. Ei oo neckbreaker vielä. Seuraava biisi on nimeltään Flies Loud! We'll be right back.
Every day I wake up and I'm the moisturizer! I'm gonna be a star. Wow! Sitting on my couch, looking at the guitar. Maybe tomorrow, like my first kid, before I even know I need to die. From your dreams to
Tehdään pikatsekkaus, että kuinka pahasti Arttu laittoi tämän pois vireestä äsken. Kiustakaa Arttu, jos näette sitä. Siinähän se on. Täällä on piru kuuma. All right. Seuraavaksi soitetaan Rolling Stonesilta semmonen biisi kuin Jumping Jack Flash. Yeah.
Nää vähän liikettää, varsinkin noissa niskalihaksissa. Ei vieläkään neckbreaker, anteeksi.
Seuraava biisi. Ootko valmis? Joo. Seuraava biisi nimi on Trance of the Night! Shaking on my step. You get me going. What's nothing but smiles on my head. Nothing but static. Throw it to the air. Time to destroy us. And now the feeling's taking over my head. Now I'm feeling my ghost explode. Going to my soul. Can't get another dose. God, I never want to stop, but get lost in the maze of love. There's no chance of denying it, with no spreading life. I knew my roles had felt like gold. I knew my dreams had felt the tickling in my bones. The thing that keeps me going is just another dose. And now the feeling's taking over my head. Got a feeling my ghost explodes. Going through my soul. Can't get another dose. Oh God, I need one to stop. I can't walk in the face of love. There's no chance of denying. Let's go! Seuraava biisi kertoo tästä tilanteesta, mikä meillä kaikilla on tällä hetkellä. Tämä seuraava. Siitä kertoo. Niin kertoo. Se kertoo tästä. Mun on hauskaa. Biisi alkoi jo.
beat on your grave. Your name will be a scream and dream in your voice. Can you hear the motherfucking noise when we clap our toys? Clap for you, leave your melee from time. Come on, we can take it, spit the time. That's fine, come on to mine. Spit's coming for your soul. Time of a spin, fuck all this shit. Motherfucking on your grave. Speak on your grave. Wow. Don't think about souls in a past thought. That makes a hypocrite. Thought is something more. Therefore you live your negative upside. Come on, you grab drink and spit the time. That's right. Come on, smile. It's coming for your soul. None of us did. Crowd on the street. Just by the fucking it's on your grave. Come on! Hey, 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 fuck yeah! Onks teillä vieläkin kivaa? Onko kivaa? Ei kuule mitään! Vielä kovempaa, come on! Hell yeah! Seuraavaksi soitaan. Oletko valmis? Sinä. Oletko sinä valmis? Hell yeah! Seuraavaksi soitaan coveri semmoselta bändiltä kuin Appa ja biisin nimi on Mamma Mia! Yeah.
cause nothing can ever fail. Well, well, now I'm here. Here we go again. My, my, I'll get married soon. But yeah, mamma mia. Down to again. My, my, just have a tip is true. Yeah, I'm broken hearted. Who's the baby body? My, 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 I even let you go. All right, seuraava biisi on helvetin nopea biisi. Joten pistikää ne päät pyörimään! Say I opened the disco cell, the ghost from your mind.
näin. Drop the mouse. All right. Seuraava biisi kertoo hiirestä, jolla oli ura lasten viihdyttäjänä ja siinä kävi sitten sillä lailla, että tämä hiiri, sen ei mennyt oikein putkeen tuo elämä, että hän sai kaikenlaisia ongelmia elämäänsä, niin kuin huumeet ja viina ja kaikki muu ikävä. No sitten, eräänä päivänä tämän hiiren tarina loppui. Mikki hiiren tarina loppui ja hän kuoli. Tämä on surullinen tarina ja tämä biisi kertoo tosiaan Mikki hiiren surullisesta lopusta. Rock the mouse, leak it down. The house.
valitettavasti meidän setin viimeisen biisin vuoro. Mä haluan kysyä teiltä, mikä se biisin nimi on? Mikä? Fuck yeah! Se on Pilonen biisin nimi on Let Break Your, let's go! Mahtavaa, että olette kaikki täällä! Fuck yeah! Yeah! Iso kiitos! Hei, kuulu. Kuuluuko?
iso kiitos, Pit. Tosiaan huikee keikka ja meikäläinen arvostaa syvästi, että äijät vetää tällä aappaa ja ihan varmasti mun äitikin. Ja tää oli tosiaan tän kevään viimeinen Stage 13 ilta, mutta syksyllä jatketaan. Me haetaan nyt bändejä, artisteja sekä muita nuorten esityksiä näihin iltoihin esiintymään. Joten jos sä haluisit esiintyä syksyllä tällä lavalla, ota pian yhteyttä milka.uusitalo@tampere.fi ja järketään teille yhdessä myös tämmönen huikea keikka. Suuret kiitokset vielä illan bändeille, Driven Primal ja Speed, sekä tapahtuman tekniikalle ja Pajaston AV-pajalle näiden keikkojen mahdollistamisesta. Kiitokset myös yleisölle täällä paikan päältä sekä kaikille lähetystä sieltä ruunun takaa seuranneille. Minä olen Eetu Karjalainen ja toivotan nyt kaikille aurinkoista kesää. Se on moro!